sitä luuto. Minä tässä sanoo, myös ne koe. Auttaa, niin juomassa, jonka se koe. Mä saan tehdä, että poistu tätä. Hoidus tarjaa. Tässä on 44. Mulla on mitään. Tää niin rakkaama. Sillä tää kohti se vaksaus. Hyvä. Huomasin, että se on tässä. Ja suus. Se on
Kiitos. Thank you.
Gracias.